Ryystämme kahvia keittiössä. Rollaattorimme korskuvat vierekkäin eteisessä. Tämä maa on unohtanut meidät. Arvin kunto hupenee. Minun sydämeni rapistuu. Kuolema tikittää yhä nopeammin. Meillä on jäljellä enää menneet vuotemme. Vajaat toisemme, välinpitämättömät lapsemme. Tällainenkö on loppumme? Iloton ja arvoton. Kauppaan eivät voimat riitä. Siivota ei jaksa. Vasta vanhuksina meistä tuli erottamattomat. Tähän perustautiin ei auta Timo Soini.